yksi kaikkien aikojen parhaista autopeleistä, mitä mä oon pelannut, tekee nytten paluun kanavalle joulukuun kunniaksi, eli Forza Horizon 5. Tervetuloa mukaan. Komeen Supran mä oon itselleni tehnyt tässä viimeksi. Ohdellaakki. Vielä kun muistais miten tää pelataan. Katotaas nyt ihan täältä alkuun meidän autot, mitä kivaa meiltä löytyy täältä. Mä en muista ollenkaan, että mikä näistä autoista on mihin tarkoitukseen. Se on ehkä vähän semmonen vaikeampi homma lähteä tästä selvittämään. Hän on se mun kruunun jalokivi, eli Sesto Elemento Lamborghini. Onhan täällä vaikka ja mitä kyllä meille käytettäväksi. Avoin kilpailu. Katsotaan mitä sieltä löytyy meillä. Ajellaan sillä välin tällä. Kulkuja näyttäisi olevan aika siedettävästi meinaa. Noni, sieltähän se kisa löytyy. S1-sillä. Okei. Nyt pitäisi oikeasti muistaa, että mikä näistä on kilpaajamiseen tarkoitettu ja mikä ei. No tän on pakko olla kilpaajamiseen, koska se on neliveto. En oikein jaksa uskoa, että mä nelivedolla on driftannut. No niin, lähdetään ottaan selkään sitten. Mulla ei mitään. Mulla on tasan nolla luottoa siihen, että mä pärjään tässä kisassa. Siinä on hyvä lähtökohta. Pojat vaan vetelee kaikki Ferrareilla täällä. Mä oon täällä köyhän miehen superautolla mukana. Oho. Joku muukin lähti ulos siinä samassa mutkassa, mutta eiköhän me nyt perässä pysytä. Ei ainakaan vielä olla viimeisiä, sehän on positiivista. Oi. Ei mikään kaukana olla siitä viimeisestä sijasta, mutta ai. Ai, joku muukin kävi. No niin, kiitos vaan vauhdista. Toverille sinne taakse. No sanotaanko, että tää eka kisa menee tottumiseen. Kaikki ohjaushommat ja muut tulee taas mieleen. No mitä sä teet? Idiootti. Nyt me taidetaan olla vikoja. Oo, koitetaan nyt päästä maaliin asti. Nyt ei olla vikoja. Vielä. Se on korkealla mun tavoitteet, kun mä puhun siitä, että mä en jää viimeiseksi. No ei me kauaksi jääty maalista. Noin lähelle päästy. Nyt mä oon vähän valmiimpi. Musta tuntuu siltä, että mä oon mukana tässä pelissä. Tää on ollut ihan hyvä suoritus, jopa jos ei oltais tehty virheitä. Joten ei tässä nyt piti heittää hanskoja tiskiin vielä. Olisiks meidän kokeilla jotain muuta autoa? Olisiko toi Nissani parempi? Johan tää hyvän näköinen vehje tääkin. Mä en lasku, tästä tulee varmaan sitten mennä alamäkeen aika kovaa. Joku on 1164 tason, aika kova. Ei olla viimeisiä, Kulkua tässä tuntuu olevan huomattavasti paremmin heti kuin Nissanissa. Ja Nissanissa kuin Audissa. Nää jätkät muistaa ulkoa nää radat. Perte. Se taas se yksi auto siinä. Kyllä vei meidän mahdollisuuden mihkään sijoitukseen. Ei nää jättee semmosia virheitä. Mä oon pelannut tätä niin paljon, että ihan mahdoton lähteä tämmöiseltä takamatkalta ottaa kiinni niitä. Ei voi kun toivoa hyvää sijoitusta enää. Mutta eipä olla viimeisiä taaska, jos jotain positiivista haetaan tästä hommasta. Ei olla viimeisiä. Joo, kun aliohjaa, jumalauta, kun aliohjaa. Ei mitään saumaakaan osua tuohon. Ei niinku pienintäkään saumaa. Pikkusen aliohjas. Oi Nissani.
Joo, no tästä ei kyllä jäänyt lapsille paljon kerrottavaa tästä hommasta. Se on aina tommonen yksi tökkäsy tai joku auto, mikä tulee mutkansa vastaan. Se on sitten niinku siinä. Ei sille mitään mahda. Toki oli se mennyt jo siinä aliohjauksessakin. Ei kyllä kääntynyt mihinkään tää auto siinä mutkassa. Muuten tää oli kyllä ihan hyvä auto. Mut se mutka kyllä, se ei kyllä osunut tällä vehkellä. Ai niin, mä liityin siihen tapahtumaan viimeksi, kun se oli loppumassa. Aivan. Nyt tää on siis toinen kisa vasta koko tapahtumasta. Ei hitto, jollain on toi vehi. Noi on niin turhia, ja jokainen, joka pelaa noilla näitä, niin ansaitsis saada säkihivutusta oikein huolella. Kasseista kattoon mun puolesta. Olis vielä sopivampi ratkaisu. Jos rehellisiä ollaan. Pitäisikö meidän ihan kokeilla tommonen niinku virheetön kisa, te petää tää ja kattoo mihin se riittää. No niin, se työnsi just sen mun eteen. Ihan uskomatonta tuuria. No niin, mitä helppää ihan oikeesti. Aivan uskomatonta säkää, et siellä on puskan takana joku maasturi odottamassa meikäläistä. Tää alkaa käymään jo luonteen päälle tää hommas. Olis ehkä pitänyt mennä niitä driftikisoja ajeleen ennen. Tuntuu, että mulla olisi ollut niissäkin parempi mahdollisuus. Kai täälläkin on autoa. No niin, mä arvasin. Onneksi en syöksynyt sieltä sisämutkan kautta. Oli niin tiedossa taas. Aita toi tommonen on. Niin, se oli niin tiedossa se, että siellä odottaa joku auto mua taas. Ihan fakta homma. Kato, päästään maaliin asti. Eikä olla viimeisiä. Tässä on elävä todiste siitä, että kehitystä tapahtuu. Kehitystä tapahtuu. Nyt on vielä kolmas kisa aikaa saada kunnon suoritus. Hankalaa se tulee olemaan. Sen mä tiedän jo valmiiksi. Eiköhän me pystytä siihen. Pakkohan meidän on. Nyt semmoista isomunasta energiaa tähän hommaan. Lyödään lersi tiskiin, saatana, ja näytetään mistä kanapissi tai kukko. Jätkä vetää Ferrari. Mä pätkin sun Ferrari lähdössä. No aika tasan meni. Lampot tulee. Mitä tännekö me mennään? Yksi asia on varma, ja se on se, että näissä kyllä kannattaisi käyttää autoja, jotka on vakiona lähellä tätä tasoa. Mä kerkeis kattoo monen sijaan me ollaan tällä hetkellä, kun mä keskityn niin hemmetisti tähän, että mä pysyn tiellä. Kuuden sijaanko me ollaan? Varmaan. Nää katukiset on kyllä hauskoja aina. Oi. No niin, siinä se meni. Mitä mä sanoin siitä virheettömästä kisasta? Mikä jumalan kautta mua vaiva? Minkä takia? No onneksi ei mennyt kuin yksi sijoitus. Mutta niin lähellä hienoa kisaa tää homma. Ja sitten mä ryssin sen vielä noin lähellä maalia. Ai. Oli kyllä ihan hyvä kisa. Ilman sitä pikkuvirhettä kuuden sija. Ei paha. Ja koko ajan pääsee paremmin ja paremmin mukaan tähän hommaan. Oi. Mitä saadaan? No just. Just ois ollut parempi, kun ois te lätkässy mua sillä märällä lerssillä poskelle. Ois ollut vähemmän epäkunnioittavaa kuin toi. Kato, ois kaksi pyöräytystäkin, otetaan nää tästä. Tähän loppuun vielä. No. Just.
Anna nyt jotain hyvää joulun kun... Oi, no se kelpaa. 200 tonnia. No se kelpas kyllä. Tää oli ihan pelkästään mun oma vikani, kun tässä kävi näin. Mulla olisi ollut paljon parempia autoja siihen hommaan. No ehkä me kokeillaan niitä sitten ensi videossa, kun hän tästä nyt vielä tulee. Totta kai, kun vauhtiin pääsi, kunhan tekin vaan kattelisitte näitä. Hei, kiitos kun olette ollut mukana tässä mun joulukuun spesiaalissa. Näinkin mukavasti. Toinen päivä vasta toki menossa, mutta toivottavasti pysytte myös mukana. Jos sä haluat nähdä näitä videoita, jos sä haluat seurata mun joulukuun spesiaalia, niin tilaa kanava ihmeessä. Muista tykätä videosta, niin auta muita näkee tämän video. Tää oli pelaa. Palataan Forzaan taas mahdollisimman nopeasti. Se on moro ja mukavaa joulun odotusta.